Tappuralaista, Kalle Kats, Emmanuel Patut, Oiva Jukkola, Badreddin Bujara, Noel Hansa ja Jaakko Mois. Ja sitten Ilvekselle tonttia Jamesen Moore vie Ilveksen 1-0 johtoon tässä ottelussa. 48. minuuttia Moore viimeistelee ensimmäisen veikkausliigan maalinsa. Ystäviä ilmeisesti katsomassa oli tuolla tuosta vastaanottamassa. Ja mikä sitten parempaa kuin ystävien edessä iskeä pallo ensimmäistä kertaa sitten verkkoon tässä sarjassa. Jamesen Moore maalin tekijänä 48. minuutti. Peli kellossa. Voisin melkein sanoa, että tässä ensimmäisessä 3 minuutissa toisella jaksolla tapahtui. Pääsi vasemmalta laidalta tarjoamaan palloa takatolpalle Onni Suutarille, mutta keskitys oli vähän turhan korkea. Suutari ei siihen päässyt. Tuleeko tästä seuraava paikka? Perfect Williams, ja sehän on maali myös! Jair Perfect Williams, ja Ilves johtaa tätä kamppailua 1-0, kun 16 minuuttia on tulossa täyteen. Oli nopeasti rakennettu tilanne Ilvekseltä ja Jair Perfect Williams viimeistelee Ilveksen aukisen ottelu pitämään rauhallisena. Nyt palloryöstö pahassa paikassa, siihen aukeaa paikka ja siinä on myöskin tämän ottelun avaus maali. Sevi James Gore iskee tästä Ilveksen 0-1 johtoon. Ja kuten tässä on jo pari kertaa sanottu, niin ne pallon menetykset puolustuspäässä ovat olleet melko lähellä. Ja nyt se kostautuu. Ilves siirtyy tässä ottelussa 0-1 johtoon. Ja numero 7, Sevi James Gore. Pelaa siihen boksiin Angorille, joka takoo tämän ottelun nyt lopullisesti arkkuun. Sevi James Angor riskee tämän kauden 3. maalinsa kaikissa kilpailuissa ja 2. maalin Suomen kapissa. Angorilla on kyllä aika luvattoman paljon tilaa boksissa. Pienestä kulmasta lähtee siinä Korkeakoski on se tuklaamaan, saa pallon Haarala. Ja sitten tulee Angor James. Mutta pistääkö itselleen liian pitkän? Ei pistä. Haukioja liukuu turhaan tilanteessa. James pelaa keskelle. Sieltä tulee Mäenpää ja Mäenpää vetää ohi ja yli tästä paikasta. Siinä oli Ilveksellä 1000 taala paikka. Aapo Mäenpää pääsee loistavalle tontille. Hienosti. Vaasi yrittää pelata keskustaa, mutta nyt tulee karkea harhasyöttö ja tässä olisi Ilveksen paikka iskeä. Gore tulee boksiin, pelaa vielä siihen Jukkolalle, mutta nyt sitten pelastaa. Nyt sitten pelastaa. Vaasi antaa virhesyötön tässä Karille suoraan siihen Aspergrenille. Gore kääntää keskustaan. Vähän eteen tulee se syöttö ja Gore. Gore, hyvä pallo keskustaa, sieltä pääsee jatkamaan Jukkola, mutta ohi se menee sekin ja maalipotku. Se on tuloksena tästä ainoastaan Kuopion palloseuralle. Kauden aiempi kohtaaminen. Onnistuttu syöttämään jo sitäkään koko pelin aikana. Gore. Ja näin Jukkolaa sitten haetaankin ja pääseekin hyvään paikkaan Sion. Mutta Dario Naamo onnistuu peittä. Kulmalipulla keskitystyy, tulee maalin taka-alueelle ja siinä on Ilveksen paikka ja siinä on myöskin ottelun johtomaali. Onko Lauri Alamyllymäki, joka lopulta siitä ruuhkasta vie Ilveksen yksi? Kyseltä hiukan huolimaton pallon haltuunotto. Tämä selviää säikähdyksellä. Mäenpää. Aapo Mäenpää. Pakki. Erinomainen syöttö Haarala on vapaana ja peli on 2-0 Tampereen Ilveksen. Nor ohi Sihvosesta, puolittain pääsee. Nor lopulta pallo boksiin, se tulee takanurkalle Haarala. Haarala kääntää keskustaan, pallo tulee sinne boksiin. Uusitalo. Miettunen katkoo hänen syöttönsä, siitä pallo eteenpäin. Nor
Uusitalo, Engor ajaa boksiin, Engor pieni on kulmapallo keskustaa, Haarala ei ylety tuohon. Ja siitä ei vielä viisi maalia ja vitosen boksin nurkka. James Engor saman tien tökkää pallo hyvin Haaralle, pystyy Haaralla keskustaa, Ward lukee tilanteen hyvin. No, mun vaikea sanoa hänen debiutikseen, kun tosissaan punaisella kortilla. Katselee tätä peliä maalla! Oiko maali on noidottu? Tai Ilveksen hyökkääjät on noidottu? Onko pallon jäljiltä? Siellä tuntemuksia selkeästi. Joo, Jyväskyläläis lähtöisellä kokeneella topparaa. Nyt pääsee Ilvesboksin sisälle. James Engor väistää maaneen loukkoon. Henderson torjuu. Sen jälkeen tilannetta. Vahvasti puolustaa Mäenpää eteenpäin. Saa vielä pallo keskustaan. Parfit Williams lähti hakemaan tästä ratkaisua, mutta laukaus menee puolisen metriä takatolpasta ohi. Painottava pelaaja. James Engor pääsee pelaamaan pallon keskustaan. Se tulee Harlalle saakka. Harlan laukaus ja osuu Lasarjov käsineen siihen. Kyllä osuu ennen päätty viivaa, joten siitä Ilveksen toinen. Sä jo siinä on päässyt selailemaan myös Stadio da Luzilla. Lielatti hyppää pallosta ohi, nyt on maali auki ja siitäkö syntyy, ei! Tolppa! Mutta hänen onnekseen, tässä nähdään vielä tuo, James Gore pääsee pallon, sitten maalin edustalta jatko Patrick Williams ja tolppa. Tolppa pelastaa kotijoukkueen. Mitä mahtoi Leislahti tuossa tilanteessa ajatella? On hyvä maalintekijä, Ilves kasvatti 180 ottelua Veikkausliigassa. Nyt maali numero 40. Keskikenttäpelaajalle ihan kelpo tahti. Siinä on seuraava paikka jo lähellä on. James Gore, pitkä huikea Australian passin omaava hyökkääjä, Aspegren. Ei ehtinyt ennen Gradlia. Viides kuuk laittaa, Miettinen. Miettinen spurttaa kohti. Ilves päätyä, ei pääse kuitenkaan keskityspaikkaan asti aja. Aapo Mäenpää pystyy siirtämään pallon Otso Virtaselle. Virtasen kierre pallo keskialueelle. Gore vääntää oksasta vastaan, tällä kertaa voittaa väännön. Sääntöjen sallimin keinoin, mutta siihen ja hoitaa sitten puolestaan pallon Kupsille. Gradl. Rohkea siirto sisään, Gradl. Sitten tuleekin jo harhaan syöttö, Haarala ei pääse kuitenkaan kuittaamaan tuota Johannes. Tuolla Myllymäärällä nyt heittää. Tässä ainakin alkuun tuon tilanteen selvittää. Myllymäki saa pallon siitä vielä liikkeelle sitten oululaispuolustukseen saakka. Miettinen. Huolimaton kosketus palloon, pystyy se mies vielä paikkaamaan sen. Romuralliksi menee, Paimelle nappaa pallon siitä itselleen. Porfettelee kohti päätyä, kovaa vääntöä Kevaspegrenia vastaan. Sen jälkeen Ilves palloon pääsee ja Santeri Haaralla purkaa pallon. Puoleen kenttään saakka Toni Miettinen, vähän hankala kosketus palloon. Miettinen joutuu taklaamaan siitä Morin kenttään ja keltainen kortti, vai onko jopa punainen? No kyllä sieltä keltainen tulee ja siinä nyt sentään. Kumpapereissa niin ihan niitä top 3 puolustajia koko sarjassa, mutta jotenkin tuntuu, että edelleenkin hän ei kuitenkin samalla tavalla ehkä aliarvostettu Preman onnistumisiin tähän nähden, mutta silloin toisaalta oli Sadiku ja Modesto siinä vierellä. Mutta kyllähän toi potentiaali Arto Metsähillä on edelleenkin, siis ihan mieletön, kunhan ne tehot löytyy. Kabashi. Sen jälkeen Gore vastaan Gabashi. Gabashilla on pikku etumatka.
Kukkola pääsee kimppuun. Saa poikotettua Kavashi Porka. Kukkola lähtee keskittämään, saa pallon boksiin, mutta siihen saa jalkansa väliin. Se Oulun pelaajista ensimmäisenä Jere Kallinen, sen jälkeen lähtee hyvään vastahyökkäykseen oululaiset. Otso liimatta oikealta eteenpäin, kääntö vasempaan laitaan, sieltä nousee Daniel Heikkinen ja Virtanen peittää tuon. Todella iso torjunta Virtaselta liimatta. Tilanne jatkuu ja kulma potkun sitten. Mitä tarvetta tehdä, mutta ehkä tää oli nyt aika hyvä herätys nyt sitten myös vihreän paidoille. Ja jos Honkan maalintekovaikeuksista puhuttiin, niin Lauri Lainen näytti. Pakti Grand. Trångt att tvingas rensa undan. Robin Sid där förlorar den kampen, men här kommer ju det som är snabb. Ensam i det anfallet och stark hemjobb där. Jamesen går. Mikko Sumusalo här. Således lite mera frihet att kliva framåt i banan. Liheten on berövat på av Jamesen. Kofi saa liipattua pallon ohi. Ilves puolustuksen suutari perään ja Otso Virtasen purku siitä. Oulun muoto muuttuu niin, tai ryhmitys kentällä pelaajan osalta niin, että Lukin ja... Sekoilee pallon kanssa, mutta se pääsee kuitenkin omista pois. Nyt on sitten puolestaan Klinkenbergille joku Baarolla vähän sekoilua. Ja sitten on paikka, jonka hoitaa Leislahti. Jälleen on... Jokin ei kuulu yleisömäärään, se on ainakin tuukatsomaan kuin kääntöllä kaiuttimia kanssa. Yleisöä siis 2315. Jättynä on ykkösenä pallossa. Jurvanen näyttää sinne paitsi, että Ankore ei kuitenkaan ole. Nyt Ankore lähtee sinne vastaamaan Jurvasta ja Jurvanen näyttää häneltä jalat alta ja hyvä. Tattu miettuna. Joy Barfield Williams painelee vasentaa tauko pitkin. Pääseekin läpi, pelaa hyvän pallon Haaralle. Hyvä torjunta Korkeakoskelta. Sitten peliminuutti, se oli itse asiassa sama peliminuutti, mikä tämä. Ja sitten vasta 89 minuutin Tyler Reed iski 2-0. Jair. Angor pelaa palla Larssonille. Omaa käteensä. James. Tikkanen tulee selästä. Ja tästä Ilvekselle vielä vapaa potku. Ranna vaarallisen oloisesti ennen tuota lopullista maalia. Nyt on sitten Jamesen Gore ja Ilveksellä paikka iskeä taas. Haaralla tulee kovalla vauhdilla maalia kohti. Haaralla pienestä kolmasta tolppaan. Uusi tolppa Freemarin jaloista. Siinä on nyt sekunnin sisään kaksi kertaa pallo. Hakamaalinen samassa tolpassa, samassa kohdassa. Tenho Raitalalle, Raitala. Kääntö laitaan Haarala. Katkoja syöttö eteenpäin, Norre ei ole paitsiossa. Pääsee palloon ennen päätyä, hakee keskitystä takaviistoon. Jussif pääsee puskemaan ja niukasti se takanurkasta ohi menee. Samaan pisteitä suuntaan eikä toiseen. Aspegren. Kats pyytää palloa keskustassa. Aspegren laittaa sen kuitenkin laidalta eteenpäin. Norre. Toivio häntä vastassa. Aika kuvaksi väännöksi menee. Kyllä sinne Toivio sen verran käyttää käsiään, että valita mukaan tälle reissulle. Katsotaan tämä tilanne Haaralla. Haaralla viereen. Gor jatkaa eteenpäin. Ala Myllymäki pääsee yrittämään ja saa ensimmäisen kulman Ilvekselle. Jee paikkaa kuitenkin omaan harhailunsa ja sen jälkeen pystyy palloin Goria kohden. Gor Lanssia vastaan voittaa kaksinkamppailun. Siinä on pelaajat, jotka monta kaksinkamppailua ovat jo käyneet keskenään ja varmasti monta vielä käyvät. Goren keskitys. Jaussi hoitaa sen. Boksin ulkopuolelle. Bron redan sedan upp den där situationen. Så ut som planen släpper en hel del, men inte för Jamesen går. Där han snurrfintar runt. Kommer till avslut och får med sig en tredje hörna. För det gulgröna.
Pallo pysyy kentän puolella, Jorginho. Gor täysin vapaana, saakin pallon. Jatkaa siihen viereen. Ja siihen Pozo. Tulit tuulispäänä. Täydellisesti ajoitettu juoksu näin ollen. Ja Ilves johtaa 3-0. Ilveksellähän on edessä, kuten tuossa alun haastattelussa oli puhetta. Jukkola sieltä keskustaan. Hasa. Nor. Nor kääntölinjan taakse. Ehtiikö sinne lopulta? Ilves pelaajista nimenomaan oiva. Tie näyttää, että antaa pelin jatkua. Söderberg alaspäin. Hasa laitaan. Nor. Norin keskitystä tulee taka-alueelle. Jukkola ei pääse kunnolla kuitenkaan puskemaan. Kohde. Merinen ei saa palloa haltuun. En tiedä. Tämä koripallo tulee boksiin. Larssonia kohde, mutta... Tamminen lyö vilkkua päälle. Keskitys. Ei tavoita Stavitski. Ja James hän korottaa taitavasti pallon mukaansa, mutta vieläkö antaa sitten Viljanen peli jatkua niin paljon, että tässä pääsee Ilves hyökkäämään. Mäenpään kaksoisveli Niilo Mäenpää on myös katsomassa. Lähes selostamon alapuolella peliä seuraamassa puolisonsa kanssa. Niillä on Mäenpää Vartta Poznania edustaa. Tässä vielä tilanne uudestaan. Ja siinä Raitala. Radulovic. Se ohittamaan siinä Ilves-pelaaja Jusuf Musta lähettää sen sijaan Norin pystyyn. Nor ehtinee päätyä ennen tuohon kyllä. Tenho peittämään Nor. Okei, vasuria vapaaksi keskitykselle. Löytyy Kinnan Raitala kuitenkin pääväliin. Eten Mai Vahjetusen pääväliin. Jusuf Musta saa pallon boksen ulkopuolelle. Raitala, Paananen. Paananen vääntää. Siitä pallo kuitenkin Norille. Viljanen näytti hyötyä Ilvekselle. Siinä on Erden mies. Tottunut myös aika arktisiinkin oloihin parhaimmillaan tai pahimmillaan. James pallon perään numero 7. Ilves tulee jälleen Ilves. James on vapaana keskellä. Tuleeko syöttö, tuleeko laukaus? Onko Baara purkaa tämä? Roiha. Ramandingaia. Kuka osoitteeton oli tuo? James. James Gore. Gore lukee. Aspegren ei saa palloa kunnolla haltuunsa. Saarinen. Heinonen. Söderberg. Söderberg Gorelle. Aspegren kentän pinnasta osumaan Saarinen, mutta Gore jatkaa hyökkäystä kupsalueelle saakka. Gore. Jusuf Musta. Musta keskustaan, Söderberg takaisin Mustalle, vaan Hasa takaisin Mustalle. Nor astaa kohti päätyä, saako kulmapotkun siitä, saako vaparia, ei saa vaan maalipotkua. Jorma Aspegren on kuitenkin tässä ykköspallossa ykkönen. Harra laittaa pallon Angorille. James Angor lähtee nyt haastamaan tilanteessa Koposta. Pääsee ainakin puolittain ohi, mutta vain puolittain. Sitten kun Kats. Kosketus ja sieltä tulee Hai Moreno. Kärppänä tilanteeseen kasvu. Pääsee nyt rauhassa nousemaan pallon kanssa. Epukka, seinäsyöttöpeli. Siihen arvotaan tuohon kuudennen kerroksen otteluun. Ensi tiistaina 16 joukkuetta Suomen Cupissa on vielä mukana. Se tuon avauksen peittämään, ei kuitenkaan siitä sen vaarallisen tilannetta seuraa. Radetski palloon, nyt tulee puolestaan Ilves vielä pitää pallon kentällä. Purkaa puoleen kenttään, mutta suoraan Murilolle. Murilo nyt päättää kääntyä väärään suuntaan. Engor
Otso Liimatta, 8 Jere Kallinen ja 14 Niklas Jokelainen. Hyökkäys kolmikkona 19 Onni Suutarisen. 7 Rasmus Karjalainen ja 10 Lukinias. Maaseudun toinen maa. Kasvuttaa Arifin. Arifi saa pitkillä koivilla kuitenkin palloa tökättyä. Ja sitten kuopiolaiset tarjoilevat palloa Ilvekselle. James! Kreidel tulee vastaan. James ehtiikö vielä palloon? Saa kuoletettua. Maali on tyhjänä ja näin! Ilveksen testimies Savitnogor James iskee ensimmäisessä testiottelussa Suomen kamaralla maalin. Ja ehkä voisi jopa näin sanoa, että kuopiolaiset vieraat osittain jopa tarjoavat tätä maalia tuulen nopealle australialais-kenialaiselle hyökkääjälle, joka kyllä tämän ottelun perusteella vahvasti on naaraamassa sopimusta keltapaidoista. Tässä vielä tuo pelaa takaisin Auramolle. Auramo nyt ei ole rikettä, vaikka VJS-penkki Ekmarkin etunenässä sitä haluaa. Ilves pääsee vastaan isku Angor. James Angor, Larsson menee keskeltä. Angor ottaa oman ratkaisun, Korkeakoski torjuu. Sylkee pallo eteensä, mutta Viljami Jurvan on ensin. Kalle Katson kuitenkin ykköspallossa. Kakkospalloon ei Jurvanen kerkeä, vaan Ilves pääsee nyt vasta isku. Larsson. James Angor. Angor. Äsken maalin tehnyt pelaa pallon vasemmalle Paulford Williamsille. Mäenpää vastaan Rufori. James tulee pallon kanssa laidasta, etenee kohti boksia aukioon ja tulee puolustamaan. James pääsee keskittämään, mutta ei osu omille pelaajille. Aspegren pitää pallon. Aspegrenin keskitys on erinomainen, Echeheri torjuu. Torjuuko tämän? Ei tarvi, kun sivuverkkoon painuu. Siinä on reippaasti yli 2-metrinen runko. Auttaa siinä. Kala Myllymäki keskustaan. Nor saa siirrettyä pallon vielä alaspäin. Ja nyt vasemman laidan kautta Ilves sitten. James käyttää siinä aika tiukasti vasenta kättää raivatessaan tilaa. Tuohon Oliver Reikala ottelun tuomari ei kuitenkaan puutu. Pelaa. Teemu Tainio katseli päädyn suuntaan lämmitteleviä pelaajia, mutta vielä ei kutsu ketään tulemaan kentälle. Ei vielä ensimmäisen vajaan vartin aikana maaleja ole nähty, mutta muilla paikkakunnilla sen sijaan osumia on jo syntynyt. Kun nyt sitten tulee Ilves ja nyt nähdään maali myös. Täällä Lahden stadionilla. Lahti on jälleen pahassa pinteessä. Se oli sitten jo viime kaudella ja sama homma on jatkunut myöskin tänä vuonna. Ja tällä menolla tajan pituus tälle avausjaksolle. Gor pelaa Jukkolalle. Jukkola keskittää boksiin, mutta siellä ei ole Aurinkokin pilvien takaa ainakin hetkellisesti saapui kunnioittamaan läsnäolla tätä kapin välierää. Otso Virtasen silmiin se aurinko paistaa tällä hetkellä tuon eteen Oulun kannalta riittävän ajoissaan. Mor. Mor leikkaa keskustaan vasuri vapaan takaa nurkkaan. Mor hakee, mutta pallo nousee korkeuksiin. Mor. Sivurajasta yli. Mor. Mor hakee jälleen leikkausta keskustaa vasurinsa kanssa. Sen jälkeen lähtee ovella nosto, mutta se on vähän liian jyrkkä. Lauri Alamyllymäki. Jensen Mor. Tuominen vastassa. Vidieskuk seuraavana. Mor pysyy vielä pallossa. Pystyy tökkä. Angor pääsee kääntymään ja pelaa pallon Pennasella. Pennasella.
kyllä tylysti. Sitten painaa Aspekveen pitkään palloa, mutta Riveri nopeana pelaajana ehtii suojaamaan ennen Jensen Gooria. Vapari tästä viheletään, Ilves kannattaa. Tämä sitten olisi Haaralalla paikka iskeä vastaan. Pitkä syöttö lähtee kohti Sebiten Gooria. Jekpe ehtii kuitenkin ensin paikalle ja hankkii Ingooria. Ahpo Mäenpää. Mäenpää laittaa pitki ylöspäin, mutta Tikkanen ehtii ennen Ingooria paikalle. Aivan siellä sivurajan tuntumassa. Ingoori ryöstää pallon. Tikkanen lopulta kuitenkin sen takaisin nappaa. Ja Murilo avaa vielä hyvin Hannolalle. Syöttö keskusta. Se kimpoilee lopulta Ingoorille. Ingoor eteenpäin. Haarala jatkaa hyvin laittaa. Pennanen. Halva plan. Jensen Gård. Och Frontman. Lugnt och behärskat. Tar han sig ur. Aspegren. Mäenpää pudottaa siihen viereen. Yusif pitkä pystyyn. Maalintekijä Alamyllymäki ehtii vetäisi siltä, kun he ottelu voittavat. Todella, todella tärkeä. Silloin suora putoaminen on kyllä jo heidän kohdaltaan pois. Saalissa 90 ja 79, nuo kaksi aiempaa finaalivoittoa Ilvekselle tässä perinteikkäässä turnauksessa. Joka tapauksessa Egor jätää vaan Surille, lähtee ampumaan. Soiri peittää, tilanne jatkoo. Haarala Raitala. Jos pääsee katkoon HJK:n. Onks nyt tuntumas? Haarala pääsee siitä laukomaan. Ottelu on ensimmäinen kulma. Lyödään rytmiä Lahden hyökkäyksiin. Gor pystyy pitämään pallon kentällä. Lukas ihan hänen loukkaat menee vaatii. Leikkausta puolitoista kuukautta, noin suurin piirtein tulee olemaan sivussa. Jensen Gor, Alamyllymäki uudestaan Jensen Gor. Ilves saa pelattua pallon aina sinne Hakan boksiin saakka. Aspegren, Arifi. Pallos tekee taustanousua, Liimatta pelaa boksiin. Karjalainen hakee takaisin Liimatalle, se ei onnistu. Ilves pääsee ainakin yrittämään eteenpäin. Gor kentän pintaan antama näyttää. Lahden hyökkäys pelaamiseen tästäkin. Interiä vastaan Lahden hyökkääminen oli todella vaikea. Gor